Heikki Happonen, olet vetänyt tutkokeryhmää täällä Eenorsissa Joensuussa. Meillä oli tässä inspiroiva ympäristö. Kertoisitko ensin, mikä paikka tämä on? Tämä on humanistien tämmöinen työskentelytila ja kirjasto, jossa muun muassa täällä on murrearkistoja näissä houkuttelevan näköisissä laatikoissa. Tosi hienosta. Mitä tutkokeryhmä on saanut tänä aikaan konkreettisesti? Tutkokeryhmä on ensinnäkin päivittänyt meidän tutkokestrategiaa. Me on käyty keskustelukierros, mitä eri yksiköissä on tapahtunut, ja tämmöinen best practices oppiminen on tässä hienosti tapahtunut. Ja on todettu, että todella monipuolista ja laadukasta työtä on tehty. Sitten on tehty suunnitelmia julkaisusarjojen suhteen, koordinaattoreiden ohjeiden päivittämistä varten ja motivoitu toisiamme tässä työssä. Hei, mä oon kuullut huhuja, että me päästään syksylläkin Joensuuhun. Kerro, mitä täällä silloin tapahtuu. No niin, syksyllähän meillä on täällä Tutkoke-symposium lokakuussa, joka liittyy ohjattu harjoitteluun. Ja mukava siitä on 8 vuotta sitten, kun ensimmäinen Tutkoke-symposiumi pidettiin Joensuussa. Siitä oikeastaan alkoi tämä symposiumien sarja. Ja symposiumissa julkaistaan meidän verkostomme uusi julkaisu ja laadukkaita luentoja ja törmäyksiä. Eli törmäämiset tarkoittaa sitä, että samojen asioiden ympärillä olevat ihmiset tapaavat toisiansa. Kuulostaa tosi kivalta. Varmaan toivotat sinne kaikki lämpimästi tervetulleeksi. Lämpimästi tervetulleita olette kaikki sankoin joukoin. Karjalainen vieraanvaraisuus kukoistaa myös silloin. Tapani Saarinen, me ollaan täällä Joensuun kampuksella nyt ja ollaan tässä tänään perehdytty muun muassa Tutkoke-asioihin. Olet Tutkoke-ryhmän jäsen. Siellä kerrottiin, että Viikin normaalikoululla on tulossa tällainen viiniä ja viisautta ilta. Miksi te järjestätte tällaisen illanvieton? Normaalikoulussa tehdään paljon tutkimus-, kokeilu- ja kehittämistyötä. Monet opettajat tekee sitä ja nyt tämä viiniä ja viisautta tapahtuma vastaa siihen havaittuun haasteeseen, että monet ei tiedä mitä on meneillään. Eli tämä viiniä ja viisautta tarjoaa ihmisille mahdollisuuden tulla yhteen, toiselle kertoa mitä he tekevät ja toiselle sitten saada ideoita kuulla mitä tehdään. Idea on jakaa tietoa. Vielä, mitä odotatte näiltä tilaisuuksilta? Oikeastaan odotetaan, että tämä tavoite, mitä varten nämä järjestetään, toteutuu. Eli saadaan jaettua tätä tietoa tästä hienosta työstä, mitä monet opettajat tekevät tutkimuksen, kokeilun ja kehittämisen